Se eka on heti siinä, kun pitäisi lähteä sinne niin kuin vasemmalle, niin pitää pudottautua sit liparelta alas. Jep, se on se, minkä olisi pystynyt käydä hakemaan soolona. Joo. Mut sit ei spawnannu, jos et saa ollut siinä raidiaktivitussa. Ai niin, vittu, mä oisin voinut kyllä puuttaa pelin stutteria. No jos on tarvii, niin puuttava. Joo, mennään nyt. Eiköhän tän kanssa elä. Kyllä varmasti. Ei sitä salussa ollut, kun piti seistä niillä platformeilla. Joo, pitää avata niitä. Kyllä vain. Baskatinguloita. Ja, Venus, vanha kunno. Jep. Ei. Veksiä skovnaa. Mä voin jäädä tänne vasemmalle pitää tätä tinkuloa. Täällä on oikea vai yksi plattori? Tää oli kyllä aivan naurettava tykki. Hei, oots. Mikä oli Practice Makes Perfect? Se on se buffi, mitä sä stackkaat sillä. Joo. Precision Drill. Mä en muista mitä kaikkea se antoi sulle, mutta... Se antaa superiin latausnopeutta. Joo. No, täällähän on Cyclope. Perskel. Perkets. Oho. Mistä tajunta? Joko tää mun torni tuli valmiiksi? Aha. Pitiinkö nää kaikki olla samaa aikaa aktiivisena? Joo, ja mun mielestä ottaa resettaa, jos putoo täältä. Jos ne veksit saa sen, niin sit se niinku resettaa. Ja näiden kaikkien pitää olla käpättynä samaan aikaan. Kuinka monta niitä on? Näitä pitäis... Kolme. Noni, mä oon sitten täällä... Mä oon Taikoni ja Fisun välissä tällä hetkellä. Joo. Kaikkea mitä liikkuu. Minotaurit on lähinnä isoin, niinku mitkä tänne nyt, jos joku tänne punkua, noin Speaking of Witch. Holy crap. Onks näitä neljäs jossain? Ei kai sentään. Tossa on keskellä, sit on ne kyllä. 2-2 ja 2 on se splitti normaalisti. No kun tässä lukee, että Vex have taken control of a sync play, niin me ollaan kolmella tällä hetkellä. Joo, mutta jos yksikään astuu... Laskettiinko tää, jos on tässä tolpan nokassa, niin siihen, että on kontrolli tästä? Voi vittu! Mä lähden seikkailemaan vähän. Mä tutkin, että onko tää nyt jossain. Mä jätin vaan ammuksin tuolta. Kun mä tulin luttu teleporttaille. Mun mielestä se on, että jos yksikään praeturilainen niin astuu tuohon, niin se... Se muuttuu heti punaiseksi. Flatterin, siitä joo, tietää. Okay, ja tommonen iso... Joo, oi vittu, noni, vähän kuon. Vittu minotaurit, saatana. Luulis nyt, että ne on tossa... Niinku... Jaa, se plastas mut se kykloppi sieltä. Joo. No. Oh, tossa äsken tuli lukee, että ne capturas plate. Joo. Ja. Jos semmonen minotaurit pääsee se kynsille, niin se... Pysypä tosiaan tässä hetken aikaa. Ei kun jaa, ne varmaan. Juu, pysy tässä hetkellä. The fuck this shit. Aha, no muuttaa tota animointia. Juu, jääpä vaan jättänyt tänne yksin, mä oon ihan kuolemassa täällä. Niin jotenkin. Te huomaatte voi... kyllä sitten, kun se on ihan valmis sen. X-R-taking. No mä oon täällä ei, aika helisemässä, kun ei mulla oikein oo crowd-kontrollia näihin minotaureihin. Jos mie tuun sinne, niin pari, olisiko auttaisiko se? Mä oon menossa. Okay. Joo, mä tulen. Scout Rifle ei oo oikein paras mahdollinen crowd-kontrolli asennoihin. Joo. Mutta jos tuossa lukee, että Vex Artaikin Control of a Sync Plate, niin missä vitossa se on se Sync Plate, mitä me kontrollimme? No tänne pääsi äsken yksi minotauri astumaan, dippaamaan varvosta tuonne.
päästä tähänkin. Ei mitään mahkua ottaa kykloppia ja tommosta minotauria. Hän tulee yhtä aikaa. Mistä pystyy vaikuttaa niinku... Siis mä voisin jäädä... Mä voisin olla mieluummin tässä keskellä ja... jeesaa tästä. Ei se ole niin paljon. Ei, niinku siis tää... Mun mielestä tää mesta on siis kaikista paskin tässä oveneessä. Tähän jop. Tulee ihan vittuna... Niin... No mä voin tulla sinne. Jop. Tähän tappiin mun mielestä. Mä pärisin siellä ihan hyvin äsken. Joo. Meinaan... Mä en enää pääse tän takasin. Sakki on aivan liikaa tähän. Joo. Jos visu menee keskelle... Jos... No worries. Se on super kävelikin vaan. Nyt se sit homma menee. Mitäs teidän plattarit? Tai Joni ja mun plattari olisi ihan hyvässä kuosissa. Aha, älä vittu, on kyllä kloppia Minotauri blastas, mutta täällä... Joo, se on ihan vitun vammainen kompi. Tuleeko ne yhtä aikaa vai tuleeko ne sillä lailla? Kykloopit spawnailee ihan miten tykkää, mutta... No, timerin. Joo. Se just vaan, että niinku... Jos niillä on joku semmonen, että eikä tänne, sitten tonne, sitten tänne, niin... No, mulla oli tossa pitkän aikaa hyvässä hallussa tää, mutta sit se kykloopi rupesi S-blastaamaan mua ja Minotauri spawnasi samaan aikaan. Tää pysy kuitenkin nostaa. Ei mitään. Sitten tässä on niinku niin vammaisesti nää palikat, että niinku sä et saa mitään hyviä saitteja tähän niinku holdaan. Mut sä et saa myöskään pääse auttamaan toisella saitella toiselle saitelle tarpeeksi nopeasti. Joo. Kato, ei pääs. Just sain sen. Jep. No siihen taas. Mulla tulee Minotauri tänne. Joo. Mä oon tässä. No se pääsi tähän ineen. Pitäänkö mä ottaa resetti, mulla on vähän niinku panokset loppu. Käy keräämässä tai lähden näitä ihan vaihdeta vaan. Käy keräämässä. Näkyy vähän hölmö, että tässä tulee koko ajan tätä sakkia. Joo. Kai meidän niinku kannattaisi ehkä mennä yhtä aikaa kaikkien hyppää siihen. Kun se, että niinku me, kun jokainen menee vuoron päin. Niinku, ainakin on koko aika tässä mun sonella. Niin se just, mutta onko sitä niinku mitään hyötyä, että sä oot siinä? No siis se ei käppäydy, jos siitä lähtee pois. Niin. Se resettaa, jos sä lähet. Jos ei kukaan oo siinä, niin se tippuu takaisin nollaan. Joo, me pikkasen suhulla assei. Voidin ase pitää olla meikein jo rykkunut kilvet nopeesti. Muuten tää menee hankalaksi. Joo, kannattaa. No, en tiedä, tää Wither Horror kyllä on. Mä... No mutta toi konfluksi on melkein valmis. Ei tässä nyt pitkään enää pitäis mennä. Joo, paitsi että täällä spammas taas Minotauri. Vittu! Mä keskityn siihen, missä se minu on. Joo. Joo, mua ei tarvii jeesiä ollenkaan, mä pärjään. Mä en vaan niinku, siis mä en literally pysty paskoon niitten kilpeen, kun mä tarvin monta shottia siihen. Et, ja juu. Jos ne teleporttaa kerrankin, niin mä missaan mun chanssi. Mä pystyn tästä, mä tapan visulta ton. Eikö se on valmis toi konfluksi? Ei vittu, se on yhdellä HP:llä mino visulla. Ei hei. Joo, se oli siinä. Noni. Jop. At long last, kerätkää. Joo, siis, joo siinä vaan meni vähän liikaa, vähän niinku ylimääräistä aikaa. Niin se ei resettaako, jos noi pääsee tonne kuitenkaan. Siis se ei resettaa, mutta se rupee silleen tiedäkö niinku dekonstruktoimaan sitä. Kun tuo takana oli sellainen vitun pylväs. Tässä on muuten chestit. Joo, tässä on chestit tässä open source heti. Älkää unohtakos.